और यूट्यूब एंड फेसबुक सब সঙ্গে সরি না না আমার বাসা বেনাপটি নেটে ওকে থ্যাংক ইউ Nyt on kello 8.50 aamulla ja olen juuri lähtenyt kotoa. Olen menossa kohti korkeakoulua. Edessä näette rautatieaseman oikealla puolellani on paljon liikennettä, joten täällä on paljon liikennettä. Poistun pääkadulta ja kävelen tätä jalkakäytävää pitkin. Menen hieman eteenpäin. Kun menen hieman eteenpäin, saavun rautatieasemalle. Ja tervehdys siellä Klo 100. Otetaanpa selvää. Ja täällä Klo 100 asiat tuntuivat todella häiritseviltä Atissa ja LMI:ssä. Täällä mikrofoni ei ole kovin selkeä Klo 100. Et ymmärrä mitä Maike sanoo, ja perse. Korvasi tuntuvat siltä kuin niistä tulisi ulos hyönteisiä. En tiedä miksi he käyttävät niin huonolaatuisia mikrofoneja. He voisivat luopua näistä huonoista mikrofoneista. He voisivat asentaa muutaman hyvän mikrofonin tai puhua hitaammin, jotta voimme kuulla nämä sanat. Nani? Omae wa mou shindeiru. और यूट्यूब एंड फेसबुक सब সঙ্গে সরি না না আমার বাসা বেনাপটি নেটে ওকে থ্যাংক ইউ Ja tässä on paljon kohinaa. Sisällä olevia ei päästetä ulos. Ne, jotka olivat ulkona, yrittävät päästä sisään. Tuloksena on, että täällä on ruuhkaa, joten hyvää järjestelyä ei ole. Ja ne, jotka ovat ulkona, he saattavat miettiä, saavatko he paikan vai eivät. Ja tässä jännityksessä he yrittävät nousta nopeasti. Ja heidän sijaintinsa vuoksi ruuhka kasvaa paljon. Sen jälkeenkin yritimme kiirehtiä heitä pois, koska täällä ei voi viipyä kauan. Okei, joten tungimme väkijoukon läpi ja laskeuduimme tänne. Ja sitten peli alkaa, joten näin. Sen jälkeen annan videon täydellisen vastauksen. Katsokaa kanssani tarkasti tällä tavalla.